Mitä se nyt tekee? Se lataa kuvaa tosta osoitteesta. Sakarin villapaitapeli. Joku ukko. Pue Sakarille villapaita. Mitä helvettiä? No en. Pelin. No eihän se nyt mitenkään käy päinsä. Sakarin villapaitapeli. Tyttö nyt hiljaa. Pue Sakarille villapaita. Ai minä vai? En ikinä. Hävityspelin. Mä arvasin sen. Sakarin villapaitapeli. Aha. Pue Sakarille villapaita. Kyllä. Sä ja. Hihihi, kutittaa. Voitit. Höpö. Jukka Sakarin villapaitapeli. Pue Sakarille Ei lata nyt näin! villapaita. Voi perhana sun kanssa. Turpa kiinni. Voi helvetin. Vähän toista luokkaa kuin meikäläinen. Niinkö? Hei! Alkulämmittelyä.